Matti soitti. Moro, Atte. Mitä mielessä? Ei mitään tässä vähän vääntelee ja katselee maisemaa, että olisi mukava päästä kyllä kalaa. Älä helvetti. Lapin reissu, aika mielenkiintoinen juttu. Ai jumalat. No perkele. No hei, palataanpa tähän näin, niin, niin mäpäs vähän funtsin. Jees, elokuun eka. Jep, no niin, moi, moi. Minkälainen kohan reissu voisi olla? Your mind, but I know you believe me. I never got the chance to do the things I really like.